kihlatullani ja minulla on tapana käydä vaeltamassa. Meillä on ollut outoja hetkiä poluilla ennenkin, mutta mikään ei ole verrattavissa siihen, mitä tapahtui muutama viikko sitten. Lähdimme pienelle vaellukselle osavaltion puistoon, jossa olimme käyneet kymmeniä kertoja. Koska kyseessä oli vain nopea reissu, emme ottaneet mukaan tavallisia varusteitamme. Ei veitsiä, ei pippurisumutetta. Aluksi kaikki meni normaalisti. Ilma oli tyyni, metsä hiljainen. Sitten erään mutkan takana näimme naisen seisomassa sivummalla, itkemässä hiljaa. Kuin hän ei edes olisi tajunnut meidän olevan paikalla. Muutaman metrin päässä hänestä seisoi mies, selkä meihin päin, työntämässä lastenvaunuja polkua pitkin. Se oli outo näky, koska kyseinen reitti oli kivinen ja epätasainen, eikä todellakaan soveltunut lastenvaunuille. Me jatkoimme kävelyä, yrittämättä tuijottaa heitä. Noin 5 minuutin päästä päätimme kääntyä takaisin, koska meillä oli nälkä. Palatessamme näimme miehen taas. Hän työnsi vaunuja yhä. Vilkaisin sisälle uteliaisuuttani. Yllätyksekseni ne olivat tyhjät. Ei vauvaa tai peittoa, vain tyhjät vaunut, joita hän työnsi pitkin metsää. Sanoin kihlatulleni hiljaa, että siellä ei ole vauvaa. Luulin, että olimme tarpeeksi kaukana, ettei mies kuulisi, mutta emme olleet. Kihlattuni kääntyi hetken päästä katsomaan taaksemme ja sanoi hiljaa. Hän tuijottaa meitä. En katsonut taakse. Minun ei tarvinnut, sillä tunsin sen. Sitten kuului askeleita, jotka lähestyivät. Mies seurasi meitä. Me nopeutimme tahtia ja niin hänkin. Joka kerta, kun vilkaisimme taakse, hän oli yhä siellä. Ohitimme taas itkevän naisen. Hän ei edes nostanut katsettaan. Silloin me juoksimme. Rintaa puristi, hengitys oli raskasta, mutta aina kun vilkaisin taakse, näin välähdyksen miehestä liikkumassa puiden lomassa. Polussa oli mutkia ja aina hetkeksi menetimme hänet näkyvistä, mutta siellä hän taas oli. Lopulta, tuntien kuluttua, näimme edessämme toisen vaeltajaryhmän. Heti kun olimme heidän lähellään, mies katosi metsään. Me juoksimme parkkipaikalle, hyppäsimme autoon ja lähdimme. Koko kotimatkan mietin, kuvittelinko kaiken. Entä jos siellä oikeasti oli vauva? Entä jos hän vain halusi kysyä meiltä jotain? Mutta syvällä sisälläni tiesin, jotain oli pahasti vialla. En ole mennyt takaisin sille reitille tapahtuman jälkeen. Tämä tulee kuulostamaan oudolta, ja no, se onkin outoa. Istun nyt täällä 34-vuotiaana ja mietin tätä tapahtumaa ja saan kylmiä väreitä pelkästä ajatuksesta. Siinä ei vain ole mitään järkeä. Olin noin 13-vuotias, kasvoin pienessä kylässä keskellä peltoja. Kylän laidalla oli tie, joka antoi meille kaikille oudon tunteen. Se oli yksisuuntainen tie, ja sen ylle kaartuvat puut muodostivat melkein kuin tunnelin, ja koska oli talvi, iltapäivätkin olivat jo pimeitä. Meillä oli tapana haastaa toisiamme kävelemään sitä tietä niin pitkälle kuin uskalsimme. Lopulta olimme jo kulkeneet sen puoliväliin useamman kerran, ja tiesimme suurin piirtein, miltä paikka näytti. Leikimme siellä monena päivänä peräkkäin, jotenkin me vain tykästyimme siihen paikkaan. Eräänä päivänä huomasimme vanhan ruosteisen portin. Se oli täysin jumiutunut pusikkoon ja näytti siltä, että sitä oli joskus aikoinaan käytetty tien sulkuun. Päätimme tietenkin yrittää vetää sitä kiinni, koska miksi ei, olimme lapsia. Mutta portti ei liikkunut milliäkään. Se oli täysin kasvien ja ruosteen peitossa, luonnon nielaisema. Seuraavana päivänä menimme taas sinne, kuten aina. Mutta silloin tapahtui jotain todella outoa, ja jo pelkkä tämän kirjoittaminen saa ihoni kanan lihalle. Portti oli nyt kiinni, täysin kunnossa. Puskat ja kasvit olivat poissa, ja portti toimi, aivan kuin se olisi ollut uusi. Se sai meidät pois tolaltamme. Lähdimme heti pois. Yksi kaveri ei ollut sinä päivänä mukana, joten kerroimme hänelle, mitä olimme nähneet. Hän ei tietenkään uskonut, joten päätimme mennä seuraavana päivänä yhdessä näyttämään. Mutta kun pääsimme sinne, kaikki oli taas niin kuin ennen. Ruosteinen portti, kasvien peitossa, jumissa. Me, jotka olimme nähneet sen korjattuna, olimme aivan sekaisin. Me vain tuijotimme toisiamme ja tiesimme, että olimme kokeneet jotain, mitä ei voinut selittää. Emme menneet sinne enää koskaan. Elämäni aikana on tapahtunut paljon outoa ja pelottavaa, mutta se porttijuttu, se oli jotain muuta, koska meitä oli useampi, jotka näkivät sen. Ja silti ei ole mitään loogista tapaa, miten portti
ja koko pusikko voivat vain ilmestyä ja kadota yön aikana. Olen ollut poliisina Teksasissa yli 16 vuotta ja olen nähnyt enemmän kuin tarpeeksi tragedioita, outoja tilanteita ja asioita, joita ei yksinkertaisesti pysty selittämään. Tämä on yksi omituisimmista kokemuksistani. Kyseessä oli kuolemantapausilmoitus, tehtävä, jossa piti mennä kertomaan omaisille, että heidän läheisensä oli kuollut auto-onnettomuudessa muutaman kilometrin päässä heidän kodistaan. Kun saavuin paikalle, portin luona tien varressa seisoi nainen. Hän sanoi kuulleensa autoni äänen jo kaukaa. Kysyin, asuiko hän talossa, ja hän vahvisti niin. Pyysin, että hän näyttäisi minulle tien talolle. Kun pääsimme talolle, nousin puiselle kuistille ja aloin katsella ympärilleni. Kello oli noin 1 yöllä, eikä valoa ollut missään. Etsin katseellani sitä naista, mutta ennen kuin ehdin kysyä mitään, talon ovi avautui. Oven raosta ilmestyi nuorempi nainen, joka näytti huolestuneelta ja kysyi, oliko kaikki kunnossa. Sanoin, että haluaisin jutella hänen ja muiden aikuisten kanssa talossa. Hän nyökkäsi ja pyysi sisään. Sanoin odottavani vielä sitä naista, jonka tapasin portilla. Siihen hän vastasi hämmentyneenä. Ei täällä pitäisi olla ketään muuta kotona. Olin ihmeissäni. Aloin tutkia pihaa, mutta mitään ei löytynyt. Lopulta menin sisään ja kerroin naiselle ja hänen miehelleen uutisen naisesta, joka oli kuollut kolarissa. Tytär purskahti itkuun ja kertoi, että hänen äitinsä oli muuttanut heille muutama kuukausi sitten miehensä kuoleman jälkeen, eikä ollut toipunut menetyksestä. Kun he itkivät yhdessä, katseeni osui seinällä olevaan valokuvaan. Siinä oli keski-ikäinen nainen, jonka kasvot näyttivät tutuilta. Hän oli nuorempi versio siitä naisesta, jonka kanssa olin puhunut portilla. Tytär huomasi, että katsoin kuvaa ja sanoi hiljaa, se on äitini. Olin siis puhunut juuri kuolleen ihmisen kanssa ennen kuin menin kertomaan hänen perheelleen, mitä oli tapahtunut. Olen yrittänyt unohtaa tämän tarinan monta kertaa, mutta se palaa aina mieleen vielä vuosien jälkeenkin. Opiskelin syrjäisessä yliopistossa Appalakeilla. Siellä oli aina ollut tietyt säännöt siitä, mitä ei saa tehdä metsässä yöllä. Ei viheltämistä, ei yksin liikkumista pimeän jälkeen, ei reagointia, jos kuulet jonkun itkevän syvällä metsässä. Mutta sinä iltana rikoin kaikkein tärkeimmän säännön. Älä mene metsään auringonlaskun ja auringonnousun välissä. Olin ajanut entisen tyttöystäväni kanssa syrjäiselle metsäalueelle katsomaan auringonlaskua. Me asetuimme auton takakonttiin makoilemaan ja jossain vaiheessa aloimme torkahtaa. Heräsin ehkä noin 45 minuuttia auringonlaskun jälkeen ja metsä oli täysin hiljainen. Ei tuulen suhinaa, ei hyönteisiä, ei mitään. Tunsin heti, että jokin oli pielessä. Minulla oli vahva tunne, että joku katsoi meitä. Yritin varovasti herättää tyttöystäväni, että päästäisiin lähtemään, kun yhtäkkiä metsästä kuului järkyttävä, veret seisauttava huuto. Aivan auton vierestä. Tiedän, miltä ilveksen tai ketun huuto kuulostaa, tämä ei ollut sellaista. Tämä kuulosti aikuisen miehen huudolta, joka karjuu täyttä kurkkua. Säntäsin ulos autosta, paiskasin takaluukun kiinni ja juoksin kuskin puolelle. Juuri kun laitoin avainta virtalukkoon, metsästä kuului ihmismäinen nauru ja askeleita, kuin joku juoksisi täyttä vauhtia suoraan meitä kohti. Painoin kaasun pohjaan ja ajoimme pois niin nopeasti kuin auto kulki. Kumpikaan meistä ei puhunut sanaakaan koko matkan aikana takaisin kampukselle. En ole koskaan palannut sille tienpätkälle sen jälkeen. Siellä ei ole vaelluspolkuja, rakennuksia eikä leirintäalueita lähimaillakaan. En tiedä mitä silloin tapahtui, mutta jos en olisi herännyt, en ehkä olisi täällä kertomassa tätä. Olen 16-vuotias ja työskentelen paikallisessa ruokakaupassa. Olen ollut siellä nyt noin vuoden. Koska käyn vielä lukiota, en tee päivävuoroja, yleensä olen 3 viikossa iltavuorossa 6–10. Viime keskiviikko alkoi aivan tavallisena iltana. Kello oli ehkä 9, vähän yli, ja laskin jo minuutteja työvuoron loppuun. Olin kaupan etuosassa hyllyttämässä säilykkeitä, kun huomasin miehen kävelevän sisään. En ole hyvä arvioimaan ikää, mutta sanoisin, että hän oli noin 40, keskimääräisen pituinen, ehkä 180 senttiä ja kalpeampi kuin kukaan, jonka olin koskaan nähnyt, kuin hän ei olisi nähnyt auringonvaloa vuosiin.
Hänen vaatteensa eivät olleet likaiset, mutta niissä oli jotain väärää. Harmaa huppari kiristi kaulasta ja hihat olivat liian lyhyet. Mustat farkut taas roikkuivat oudosti, mutta eniten häiritsi tapa, jolla hän liikkui. Hän käveli kuin joku, jolla ei ole niveliä, jäykästi, kömpelösti, kuin olisi yrittänyt jäljitellä ihmisen kävelyä. Kädet roikkuivat suoraan alaspäin, tuskin lainkaan heilahtain, ja jokainen askel kolahti lattiaan raskaasti. Se sai ihoni nousemaan kananlihalle, mutta yritin sivuuttaa sen ja jatkoin työtäni. Jonkin ajan kuluttua esimies pyysi minua täyttämään toisia hyllyjä. Lähdin työntämään kärryä ja silloin se mies ilmestyi taas. Sama jäykkä liike, sama tyhjä katse. Hän näytti etsivän jotain, mutta ei tiennyt mitä. Kun hän huomasi minut, hän käveli luokseni ja kysyi, missä limsat ovat. Hänen äänensä oli kylmä ja litteä, täysin tunteeton. Se sai oloni epämukavaksi. Läheltä katsottuna hänen kasvonsa näyttivät vääriltä. Ei rumilta tai pelottavilta, mutta keinotekoisilta. Iho oli oudon sileä, melkein muovinen. Silmät näyttivät kuin niistä puuttuisi jokin elävä osa, ja hän räpäytti silmiään liian hitaasti, liian tietoisesti, kuin joku yrittäisi näytellä ihmistä. Sanoin hänelle, millä hyllyllä limsat olivat, ja sitten hän teki jotain, mikä sai sydämeni pysähtymään hetkeksi. Hän toisti täsmälleen saman lauseen, sanasta sanaan, ennen kuin lisäsi, kiitos. Kuulostaa ehkä mitättömältä, mutta siinä hetkessä se tuntui todella väärältä. Palasin esimiehen luo ja yritin olla ajattelematta asiaa. Kun katsoin myöhemmin ympäri kauppaa, miestä ei näkynyt missään. Hän oli kadonnut. Esimies sanoi, ettei ollut nähnyt häntä. Kassaneiti sanoi huomanneensa hänen omituisen kävelynsä, mutta kukaan ei muistanut hänen ostaneen mitään. Menin kotiin ja yritin unohtaa koko jutun, mutta en saanut unta. Hänen kasvonsa pyörivät mielessäni, ne jäykät liikkeet, se outo ääni. En osaa selittää miksi, mutta tuntuu kuin olisin nähnyt jotain, joka yritti olla ihminen, muttei ihan onnistunut.